No niin, tänään on tosiaan harvinainen päivä siinä mielessä, että meillä on tarjolla opetusvideo. Opetus. Opetustapahtuma, jos näin voi sanoa. Hapan Sami lupas näyttää. Puritteli kielestä. Vittu. Tää menee ihan päin persettä nyt. Purin itseäni kielestä. Niin, Sami lupas näyttää meille legendaaristen kalojen saloja. Koska me ei ymmärretä niistä yhtään mitään. Ja Sami ymmärtää, hän on legendaarinen kalamies, joka on saanut jos jonkunlaista kampelaa ylös tässä pelissä. Ja me ei ole saatu oikein mitään. Varmaan homma kissan, niin arvaa mikä sen nimeksi. Pertti. No kyllä. Tai sitten liukas kakkonen. Öljy. En mä tiedä. Öljy. 6CM. No se on siellä hyvä. Mikä sun kissa niin? Öljy. 60CM. Mä oon innoissani. Ollaan isojen kalojen jäljillä tänään. Isojen kalojen jäljillä. Mä uskon ihan aidosti, että meillä on mahdollisuus isoihin kaloihin tänään. Jopa legendaarisiin kaloihin. Koska meillä on mies, joka pystyy antaa meille tarvittavat työkalut. Taidot, meillä on taidot. Meillä on taidot, mutta meillä ei oo työkaluja. Mitä tapahtuu? Peli kaatu. Kaatu, tuli joku viikkaa ilmukkuun takaa. Kyllä me, Jaakko, ollaan siinä. Nyt on se aika, että meillä on Haapalan Sami täällä, joka Oi. Niin mä pääsen pois autosta. Noin. Mies. Kattokaa mikä näköinen mies. Miks sä... Damn! Mä vedellä aika hyvää Siellä näkyy kala. Se on kyllä se kala. No niin. Mihin päästä viskas seuraavaksi? Mamelukki kala, siitä tulee varmaan tekijäoikeusongelmat vähän niinku Digimonista. Minä hetkinen hyvänsä. Emuli! Emuli!
Kuka pyydystää kenet ja milloin? En minäkään, paitsi humalassa. Mamelukikala! En minäkään, mutta se on hienoa. Hiivatti sentää, tämä on loppumme! Minä hetkenä hyvänsä! Siima katkesi. Vittu! Voi vittu. No, sinä tulee käymään. Norjassa on tutumpi paikka Legelle. Sensei sai tota viestin korvat nappiinsa että Norjassa olisi legendaarinen kala nähty. Ois. Pitääkö lähteä Norgeen? Mä voin tilata kyyti. Oisko se? Tilaa kuule kyyti Norgeen. Niin mulla on tota... Tarviiko kaikilla olla ne mapit? Ei tarvii. Ei tarvitse olla. Mulla on tää helikopteri, mä nopeasti saan mun antaa. Carlos tulee minä hetken hyvänsä, kun soitan. Ei, Carlos on hyvä tyyppi. Mä tunnen, se on piljättänyt sen kanssa joskus. Okei, Sami ei saa sitä ongittu. Se lähtee opasta kalaoppaaksi. Kalaoppaaksi näyttää meille vähän, mihin ne vavat pitää työntää. Niin. Tää on aika lähellä. Ollaan lähellä vittu loppua, saatana. Vittu. Elää nyt, herranjumala. Kohta vittu pisten no... Oi joo, kala iski kiinni! Mikä tulee? Aggressiivinen huuto, niin kuin pitääkin olla. Vähän säikäihin, kun en ollut valmistautunut se, että tässä pelissä on kaloja. Mennäänkö me kissan velho oikeaan suuntaan? En mä tiedä. Kato mappi. Katsotaan. Mitä iso on, mutta... Iso mappi, M. Juu, ollaan menossa. Mikäs tästä vaan suoraan? Pieni on kun saatana Arctic Char kultainen äijä näyttää siltä, kun olisi vittu tulkannut tikkarinsa vittu muurahaispesää. Aivan vittu hymyhuulilla. Ei voi. Ihan hyvä kala esiin. Toite hampaatte väliin en laittaisi tiettyä, mutta... Tuo ei nimittäin tee semmoista... Tuo ei niinku... Mä tuon sinne... Hang hang hang! Ei, tonne ei voi laittaa. Mä oon tehdä mysteerejä. Oi jo taas tuli kala! Mitä täällä tapahtuu? Mä oon ihan... Onko tää isompi? Onko se kari taas? Arktinen kari, mutta pienempi. Oliko silver vai kultaa? Niin, ja ne naiset nimenomaan just sanoi, että... Koko oli taas petty. Ja muutenkin! Siima. Sit kun lopetat sen siimailun. No mä yritän. Oi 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 oi! Ei tällä kyllä mitään legendaarisia kaloja. On tällä ihan hyviä kaloja, mutta ei mitään legendaarisia. Mä tain tästä jonkun jutun. Miks ei tos näy mitä mä kyllä kalaamaan saan? Et sä oo saanut mitään. Sainhan mä yhden kalan. Oi. Se meikän kalaa näytetty, tuo meikään nyt on aika... Vois tietysti sitä isompaakin lusikkaa koittaa, mutta... Onko se liian iso sitten? No nyt tätä on vähän isompi. Perkele, tää vie vähän liikaakin tää siima. Jos mä osaan aikaa, mä laittaisin nyt se vitu mamelukkikalan soimaan, mutta...
Ja kävi joku sun veneen vieressä kiusottelemaan. Mulla on aika iso kalakin. Onko? Nyt mun kenaa, eikö sä kenaa nyt tänään ollenkaan? Ei saa. Olisiko lege? En tiedä, Pertti snorkkeli reissulla. Joo. Nyt se vähän on tullut parikymmentä metriä sisään, mutta mä veikkaan, että kootsi vetää ulos saman verran. Ai. Tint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 ti Come on, baby! Mä tiedän, että se... On iso! On iso! Joo, onko iso? On iso! Nyt on daddy! Nyt on daddy! Daddy. Isukki tuli käymään. Isukki lähti pois. Isukki kävi näyttäytymässä tuossa ovella ja sit se sanoi, että ei. Pitää lähteä hakemaan maitoa kaupasta. Mä en oo vielä valmis tähän. Se on lege, on melkoinen jölli. On kyllä, jos noin iso jölli on ja joutuu väsyttämään, on se lege. Se on isompi kuin tää vene, vittu. Nyt se on taas 50 metrissä menossa. No siinähän sulle loppuillaksi tekemistä. Joo, katsellaan aamulla sit. Katsotaan aamu. Joo. Katsoin sen kuvan. Niin... Oli saatana iso se sun kala. Se oli aika iso semmonen vittu. Hyvin tyytyväisen näköinen kaveri. Kohta tulee kalaa taas näkyviin. Big Daddy. Ihan kohta. Big Daddy. Minä jätkinen hyvä, että tulee näkyviin. Tai en mä sitä ylös saa vittu. Siinä se on! Mä sain sen, come on baby! Kalle Pauli Dominator! Vittu on hieno kala! Täältä ei tuu kalaa kyllä nyt yhtään. Näkyy tänne, että vitu iso mötkö, se on tänä veneen kokoinen kala, käsivarsissa pitää vaan. Ei niinku mitään. Oi joo, jai, siellä se tuli. Kalle the Paul in the Dominator. Joo, näin se nimi oli. Come on baby! Me saatiin Kalle, mikä ankka onkaan vittu. Kalle Paltu Dominator, legendary fish. Come on, baby! Tommonen kala, kun ottais katkaravusta kiinni, kun menis uimaan, niin vittu lähtis puolet irti miehestä. Mitäs nyt kalastetaan? Mikä se on seuraava? Joo. Väärä kurkku. Tehdään näitä tehtäviä. Hyviä tehtäviä, niin... Tai ne hyviä on, mutta... Nyt söi kalle. Tehtäviltä. Hyviä tehtäviä, ei ne nyt niin. No ei ne hyviä, kun ollaan rehellisiä, ei ne niin kauhean hyviä. Voi etupen. Onko tää tosi, että mahtuu vaan kaksi ihmistä autoa? Täällä on se lokaatio. No, ei, kyllä tänne mahtuu se tie. Nyt lähtee sedät vittu liikkeelle. Oi ei, no ei ne hirveen pitkälle. Ei oikein, ei kauhean kauas päässä. Mikä Euroopan pertsi, mitä se syö? Matoja. Ahvena. En mä tiedä, mä keksin no. Muistille vaan. Mitä sä ottanut peliä? Matoja, ahvena. Toki syö, että... Meni ihan niinku... Huitas niinku kilometrin korkeudesta taas meikäläisellä ohi. Mitä vittua sä niinku veittää? Jos on kysyä, että mitä ahven syö, niin mä sanon, että matoja. Matoja? Mä kuulin, että... Mitä kirperit syö? Matoja, ahven.
Gilbert on vähän semmonen. Oi oi oi! Gilbert. Mihin me ollaan muuten menossa? En minä tiedä. Olis kyllä hienoa tämmösen Norjassa ajalla ollut täällä. Ois hienoa. Ois se. Pertillä on sauna tuolla saaressa lämpö. Oi senä! Pertti oottelis Vihtan kanssa sillä. Tehokkaan palon. Pertti ottais Vihtan kanssa valmiina. Raippaa tuli. Nahkapunaisena siellä, että vittu, koska ne pojat saapuis. Viekö tää tie niinku mihinkään? Tää viehän tää jonnekin, mutta minne tää vie? Mä en oo kattonut karttaa. On kaikki siinä! Kaikki vievät Roomaan. Oi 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 oi! Se kala ei syy. Kävin. Tää on aika paha tilanne tän kalan kanssa. Oi vittu! Oli paha tilanne auton kanssa vähän aikaa. Niin sait sä tehty kala se... Kala ei nyt tule. Mitä sun pitäis saada? Ahven. Gilbert, mitä se on? Onko tässä Gilbertti? Onko tässä Gilberttiä tässä? Väittääkö se peli, että siinä on Gilbert? Mä en tiedä mistä, kun tähän arealle piti mennä, niin mä en tiedä mistä, missä mun pitäis syödä se. Sun pitäis syödä se Gilberttina. Tähän sitä tehtävä olikin. Syö vittu kalan raakana vittu Gilbert. Syö Gilbert vittu tällä alueella. Mikä nyt on? Nyt on Big Fish, perkele. Big Food. Big. Mitä? Commandas. Eikö sen mukaan käy Gilbertissä? Mikä vittu? Mitä vittu? En mä kuule oikein näitä kalan nimiä. Commandase ja Gilbert. Atlantin lohi, joka on silveri, ja tää veti saatana, kun ois vittu traktori vittu siimassa kiinni. Voi luoja. Traktori. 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 Meillä on muuten väärä. Mä ajattelin, että tää ainakin, kun vittu tää äijä näyttää kyllä siltä taas, että kyllä vittu maistuu tää. Ja vittu aivan piripäissä tää jätkä vittu tän kalan kanssa. Vittu ilmi on just semmo. On vedetty pre-workouttia niin paljon, että... Ato, komea kala ei siinä, mutta... Nyt on kala. Ui, jotta nyt kala. Onko Gilbert? Täältä on Gilbert, mikä on punaisena. Level up! Fanfare soi! Äitin mi poika! Tekure kääks. Onko on Gilbert? Se oli Gilbert. Yes, baby! Come on, baby! Puolikiloinen Gilbert. Vitun Gilbert, saatana. Come on, baby. Gilbert completed. No niin, nyt toista tehtävää tekemään. Pyydystä Hank. Hank. Hank the fish. Hauki. Hank, Gilbert. Saa Ulle imemään matuasi. Se on helppo. Pesintelens kakkonen on... Rank Roads, eli... Särki. Mikä se on? Se olis toi, oota ne. Roach on särki. No tää ei oo Gilbert vaan... Raimo. Sepe. Raimo. Sepe. Simo. Simo särki. Vittu Raimokin ois kyllä kissan nimekkynä hyvä. No on jota Atlantic Salmonia vaan siellä. Joo. Oli aika tummia yksilöitä siinä katiskassa. Se olikin semmonen vähän lampimainen. Mitä pojat? Ei tässä mitään, meikä se vapaa. Siis saatana nuo on kyllä. Nyt naukahti. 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 Okei, mikäs sieltä tulee? Koho naukuu järvessä. Naukahti, saatana niin naukahti. Snappet. Mä en osannut sekuraa tätä kätsiä liian ajoissa. Liian ajoissa, ehkä sopiva ajoissa. Tää on niin sopiva ajoissa. Se on sun vapaa, se on pieni. Onko vähän pieni vapaa? On kyllä. Oi vittu. Nyt onkin huomassa.
Jätkitään Atlantilla kalalla melkein. Vittu, mulla on tämmönen. Oi saatan. Tuo tämmönen... Tuo taas nauka. Tuo tämmönen... Tuo piilikki. Piilikki vapaa. Kun mä oon potteri tänne kaupalle, ei oo mitään pelättä. Tää vittu kyllä. Härski. kunno vittu. Saatana meksikolainen rakastaja vittu on kyllä. On kyllä vittu. Pitää tääkin. Ei ole mitään pelättävää. Ei ole mitään hätää, ajatukaa. Niin, tässä voi olla niinku siis naisen vartalo miehelle. Kai voi olla. Sen takia mulla on ne joo. Mitä? Onko sulla ollut koko ajan? Vissi. Onkohan mullakin muuta? Mitähän vittu on mun? Mikä monster mask? Vittu hirveen näköinen jätkä oikeesti. Kyllä. Tää on kyllä äijä vene tämmönen vittu. Äijä lähti saatana. Tää lähtee jotain Lego veneeltä vittu. On kyllä vittu. On kyllä semmonen nelikko taas, että ei saatana. Tästä Dartsilta vähän. Dartsilta. Audi. Audi. On tota... Tuemme veneeseen. On Columbia Dutch. Edelleen Rob Halford. Sitten on joku saatana... Vittu, Meksikon naiset, niin nimenomaan, ja sitten on joku saatana dementikko täällä takapenkillä, mitä on otettu säännistä mukaan. Vähän niinku meikäläinen GTA vitosessa, siellä online. Otettu kaveri vittu. On sen näköinen aina tehtävissä, että hei, mä oon vaan täällä, mä en tiedä miksi. Niin se on kyllä, se ilmetän se. Joo, joo, mä oon täällä, vai vai. Oh, yeah. Pumppaan suun koko illan ja yön ja aamun asti. Kohta... Pitäisikö se jättää tänne niitylle vaan kohta, tanssimaan ihan keskenään? Kohta painuu kohopinnan alle. Da, da, da. Yeah.